luokkaa totta kai, mutta pikkasen erilainen. Merkki on sama, malli 200 SX, mutta käydään ensin tsekkaamassa minkälainen auto se on. Juha Rintasen Nissan 200 SX siis. Mä oon Juha Rintanen Hämeenlinnasta ja työkseni teen tiemerkintää ja sitten harrastukseksi sitten vedetään välillä vähän mustaa viivaa tuolla autolla, eli harrastan driftingiä. Autona on Nissan 200 SX, on kori. Vakiona tämmöisessä Nissanissa on 2 litran turbomoottori, niin tässä on nyt sitten Suprasta lainattu 3-litrainen kutoskone. Tässä on nyt semmonen 700 hevosvoimaa ja 900 newtonia. No siis nämä autothan on hyvin pitkälti niinku rata-autoja, että monilla on se väärinkäsitys, että liukkaat renkaat alle ja kova alusta ja sinne. Mutta voin sanoa, että ei pärjää sitten niinku pro-tasolla ollenkaan. Eli jos ei ole sitä pitoa, niin ei siellä radalla pysty oikeasti ajamaan kovaa ees sivuluisussa, että se menee mutkat pitkäksi. Tää on aika pelkistetty. Kaikki ylimääräinen on pois, ainoastaan ne mitä itse kuljettaja tarvii. Eli tietysti kunnon rattia. Meillä on tämmöinen mittaristo, mistä nähdään oikeastaan kaikki oleellinen, eli mitään muuta mittaria en oikeastaan tarvitse. Valot ja muut nappuloilla ja sulakkeet on tällaisia pikamallisia. Hyvin yksinkertaistettu. Kyllähän siihen menee kaikki rahat, mitä meinaa saada. Että kallein sijoitus on sitten tietysti nuo renkaat laissa, koska niitä menee kilpailun aikana paljon. Jos on vauhdikas rata, niin nyt meillä meni ensimmäisessä kilpailussa 14 kappaletta renkaita. Perkele, mikä laite sieltä tulee. On muuten huiman näköinen laite, kato. No niin. Jumakauta. Se on rankan näköinen. Tää on suorastaan jopa vähän pelottavan näköinen. Punaiset silmät. Joo. Tommonen... Hui! Mennään tsekkaa. Terve. Moi. Terve. Onneksi sieltä tuli lempeä näköinen jätkä ulos. On tää niin pelottavan näköinen auto. Joo. Olisi ollut autonsa näköinen omistaja, niin ehkä ottanut vähän taka-askeleita. Se on aika rankan näköinen, joo. Yritetään vähän semmoista aggressiivisen näköistä siitä. Onko tää sama luokan auto kuin toi äsken? On, joo. Pro-luokan drifting-auto. Te ootte niinku kilpailijoita keskenään. Joo, kyllä. Vaikka ilmeisesti ihan hyviä frendejä. Joo, totta kai. Kaikkihan siellä on. Siihen asti kun kypärä menee päähän. Mitä? Siihen asti kun kypärä laitetaan päähän. Joo. Niin silloin ei pysty antaa periksi yhtään, mutta... Aikamoinen laite. Käyhän Mika kurvaamassa. Joo, Mä en usko, että tästä oli niin hauskaa tuolla äskeisellä. Joo. Ei tarvii varmaan paljon pidätellä. Tästä ei lähde ratti irti. Ei lähde. On vaikeampi päästä sisään. Sitten poikittaa just pääse. Oho. Naama eillä melkein helpoin. Joo. Noin, sinnehän se solahti. Okei, no tää on aika hyvässä paikassa nyt valmiiksi. Kypärä puuttuu vaan. Hei, mä käyn Sieltä hakemaan sen, mennään. niin sä pääset pitää hauskaa. Sinä pääset pitää hauskaa, minä en pääse pitää hauskaa. Hyppää kyyti. Joo. Tuommoinen lähtee käsistä taitamattomalla, kun Niin, se on totta. lähtee lyömään kulmaa, niin jos ei osaa eikä hallitse autoja. Niin... Joo, ja kyllä mä uskon, että Mika hallitsee, mutta noin tosiaan se ohjaus on vähän erilainen tossa, että se vetää ehkä vähän jäykäksi loppupäässä, kun ne renkaat kääntyy paljon. Niin. Hauska peli tääkin on, kun tää tajuu vaan. Okei, tää on vaan paljon vaikeampi mulle. Tässä on
turboviivettä niin paljon, että tää onkin paljon vaikeampi hallita mulle kuin tuo äskeinen. Millainen jengi teet tekee tuota autoa sitten? No, lähinnä minä ja sitten mulla on muutama luottokaveri sitten, joka auttaa aina kun pystyy. Että itse yritän mahdollisimman paljon tehdä, mutta mulla on myös työt haittaa vähän harrastuksia, niin täytyy sitten aina kavereita vähän vaivaa. Mutta onneksi ne on vielä Toi johtui siitä, että se yritin olla varikolla. Niin, varikolla kato nyt. Terve. Terve. Tulit. Se sammui tuohon, kun mä jouduin hidastelemaan. Joo. Ei se mitään. Perillä ollaan. Mulla on sulla kuuma. Joo, epäilemättä. Tuo työtä meneekin aika kuumaa hommaa. Joo. Hei. Tiedän. Joo. Joo, hyvä. Se on paljon vaikeampi kuin toi toinen, kun siinä on toi turboviiva. Joo. Mut sit kun sen saa, niin tuossa on paljon parempi taas tuo ohjaus, että se on sitten helppo pitää. Mä lihalia ei pienen vaihteella taas. Joo, sen näki. Joo, koko ajan. Isompaa vaan se jaksaa kyllä mennä. Makea laite. Tai makea laji. Kaikki. Ei tätä oikein voi enää, me ollaan jo ylistetty tätä hommaa. On hieno laji. Koko jakson ajan. Pikkusen pääsee sisään. Niin. No, pitää vähän enemmän seuraa, niin Kyllä. tajuu mitä siinä tehdään. Mutta oli henkilökohtaisesti mulla hieno homma nyt. Tuntee kuskeja näältä, Kiitos. tietää tätä lajia. Kiitti, että pääsit käymään. Kiitos kun sain kokeilla. Ei mitään, ole hyvä. Kiva, moi. Jep, moro.